Mä en kyllä varmaan yhdellä kädellä tätä ykköstä pääse läpi, mutta ei se mitään. Siinä on Freddy Fazbear's Pizza Off, vai en mä ehtinyt lukea sitä. Joo, 12 on ensimmäinen lyö. Laittaa sitä, onko siellä ketään käydään kattoo kameroita. Joo, kaikki paikalla. Nyt kun ei katois, että pysykää kaikki siinä, niin kaikki menee hyvin, että pysytte siinä. Mä en tiedä näkyykö sitä edes kunnolla, mutta minä ennen valot. Kaikki on paikalla. Joo. Voinko mä juo vähän pilinautosta? Kiva. Voinko mä jos mä vähän laittaa, kun ei enää liiku minnekään. Mä haluan, että sitä paina sitä. Noin. Yksi on. Tsika on lähtenyt liikkeelle. Tää ei oo hyvä juttu. Missä se on? Hyi, vähän säikähin paniikin on lähtenyt liikkeelle. Tää on nyt vähän. Apu. Pistä kiinni. Noniin. Laittaa sitä. Hyvä. Tsika ja mun toisella ovella. Tsika on varmaan tuolla, koska Cam 6 ei toimi. Mulla ei toimi kamera 6 koskaan ihan sama mikä peli. Mikä oli se? Foxy lähti liikkeelle. Se törmäs. Yes! Ole nyt hiljaa siellä, Foxy. Ole hiljaa. Onko se siellä muuten? Mä en tiedä oikein mitä. Apua. Tsika on tossa. Okei, Mitä katsoo tätä ovea enimmäkseen? Mä en tiedä, se on tossa kohta. Mä en tiedä, kun se on tossa kohta. Se on tässä edelleen. Mä oon tosiaan ok ainakin tällä hetkellä. Se pysyy vaan Cam 4A:ssa. Se ei oo Cam 4B:ssä. Niin se tietenkin se odottaa, että mä vaihan kameraa. Onks täällä ketään ovella? Onneksi mulla se ovikin. Onks Tsika jo täällä? Okei, tuolla on banimot. Joo, se on banjo tossa nyt. Tulisit jo, Tsika. Mä ootan tätä hetkeä, kun sä tuut. Tsika, sä oot tos. Bunny, sä oot tos. Mä en tiedä miltä se kuulostaaks tässä samalta kuin oikeassa pelissä. Tää ei oo Tankronesta tää peli haettu. Tää ei oo se oikea versio. Kun Tsika on tossa, mä pelkään, että se hyppää mun naamalle kohta. Mulla on Power Lefti 25. No, kaikki on mun ovella, ihan tässä vieressä. En mä uskalla tehdä mitään. Mä en voi Banjon pois, joten mä voin. Tsika, mä pistän hetkeksi ton kiinni. Hetkeksi vaan. Otan tää, koska avauks. Siinä ei pitäisi olla ketään, joo ei oo. Laittaa sitä. Eiku jaa. Voitko pistää ne valot? Mä en uskalla. Pistä se ovikin. Tsika on ihan tossa. Tuolla ei oo ketään. Foxy juoksee äkkiä ovikin.
Jöss, mähin. Kun mä en tiedä, onks Tiko tuolla vielä, koska mulla ei toimi toi. Tuolla ei oo enää ketään. Okei, joo. Kaikki vaikuttaisi siltä, että olisi ihan... No ja mistä tää Freddy nyt tuli?